Olen Tapio Puolimatka, käytännössä filosofian dosentti, kasvatuksen teoria ja tradition emeritusprofessori, kristillisdemokraattien eurovaaliehdokas. Ja kristillisdemokraattit pyrkivät vastustamaan EU:n kehitystä kohti liittovaltiota ja tulonsiirtounionia. Nyt yksi EU:n suurimpia virheitä oli koronapandemian varjolla tehty elpymispaketti, joka oli siis 750 miljardia euroa, jota Suomi joutuu maksamaan vuoteen 2058 asti. Ja nyt jo me tiedetään, että osa tästä rahasta on päätynyt mafian käsiin erilaisista. Se rahan käyttö on osittain korruptoitunutta, sitä ei pystytä kunnolla valvomaan. Yhteisvelkaa siis ei pitäisi ottaa millään verukkeella. Nythän ne yrittää rakentaa erilaisia verukkeita vedoten ilmastonmuutokseen, Ukrainan sotaan ja niin edelleen. Ja niiden perusteella halutaan sitten yhteisvelkaa, jossa sitten sitä rahaa siirretään ikään kuin, ja siirrellään sellaisella tavalla, jonka, että sen käyttöä ei pystytä kontrolloimaan riittävästi, ja se köyhdyttää näitä jäsenmaita. Suomen pitäisi torjua kaikki tulevat mahdolliset yhteisvelat, vaikka verukkeena olisi mikä tahansa. Niin kuin me nähdään, että koronapandemia ei ollut mikään syy ottaa yhteisvelkaa, koska ne yhteiskuntasulut, jotka toteutettiin, käytännössä ne oli se ongelma. Ne oli se, joka köyhdytti Eurooppaa. Itse koronapandemia, itse se koronan aiheuttama tauti ei ollut niin sellainen syy sulkea yhteiskuntaa, eikä se ollut mikään syy ottaa mitään yhteisvelkaa, eikä tällä tavalla jakaa rahaa. Eli nyt tässä suhteessa EU on palautettava takaisin perussopimukseen, jonka mukaan budjettia ei rakenneta velalle ja yhteisvelkaa ei oteta.